Tässä hyvä harjoitus pussituksiin, keppilinjaan, yläkierrepalloon. Eli laitetaan kohdepallo keskelle pöytää. Sitten laitetaan tänne keskipussin ja kulmapussin väliin. Ja toisella puolella samalla lailla. Lyöntipallo tänne kohdepallon taakse ja lyödään niin, että lyöntipallo seuraa kohdepalloa pussiin saakka. Ja täältä suoria lyöntejä yläpalloon yläkierteellä, niin valkoinen seuraa palloa pussiin. Ja siitä harjoittelemaan.